Millaisessa jamassa poliittinen päätöksenteko on mielestänne tällä hetkellä? No ei se kovin hyvässä jamassa ole, jos puhutaan tästä ylimmästä päätöksenteosta. Ja se ei ole kiinni henkilöistä eikä puolueista, vaan se on myös hyvin paljon kiinni siitä, että päätöksentekojärjestelmä on nyt ajasta jälkeen. Ensinnäkin pitää lähteä siitä, että päätöksenteko vastaa ajan vaatimuksia. Nyt ne ovat poikkeuksellisen kovia globalisaation, väestön ikääntymisen, digitalisaation takia. Ja kaikki tämä pakottaa tekemään tämmöisiä hallintorajat ylittäviä suuria ratkaisuja. Ja nykyinen päätöksentekojärjestelmä on taas siiloutunut ja hallituksen työ rakentuu ministeriöiden niin kuin aloitteiden varaan. Ja nyt pitää saada riittävän vahva tämmöinen ikään kuin työvaliokunta tai konsernijohto, joka pystyy omistamaan nämä isot hankkeet ja varmistamaan sen, että ne valmistellaan hyvin, päätökset tehdään oikea-aikaisesti ja oikein ja myöskin päätöksiä seurataan hyvin. Miten tähän käytännössä päästään? No se ratkaisu on mielestäni käytännöllisen ratkaisu on muuttaa talouspoliittinen ministerivaliokunta tämmöisikin strategiaministerivaliokunnaksi, joka ottaa sitten omistajuuden ja sille rakentaa sekä hyvä sihteeristö, joka osaa valmistella asioita ja kuljettaa se valmisteluprosessin hyvin. Ja sen tueksi myöskin pitäisi sitten rakentaa tällainen poliittinen asiantuntijaelin, joka korvaisi sitten nykyiset poliittiset valtiosihteerit. Onko tällä hetkellä sitten ongelmana vielä hallinnollisen ja poliittisen päätöksenteon sekoittuminen? Kyllä, se on yksi ongelma, joka oikeastaan seurausta osittain myös tästä poliittisten valtiosihteerien järjestelmästä, joka luotiin siinä ajatuksessa, että politiikka pääsisi enemmän vaikuttamaan asioihin. Mutta se kohdistuu nyt väärään paikkaan, se kohdistuu sinne toimeenpano- ja ministeriöihin ja siellä tapahtuvaan työhön, kun se pitäisi kohdistaa se poliittinen vaikuttaminen juuri näihin strategisiin valintoihin. Ja sen takia juuri ensinnä pitäisi erottaa poliittinen ja virkamiesvalmistelu selkeästi toisistaan ja sitten integroida ne uudelleen siellä strategiat tasolla, jossa sitä politiikan vaikutusta aivan erityisesti tarvitaan. Millaisen strategian Suomi tällä hetkellä tarvitsee? Yksinkertaisen. Muutamia perusasioita. Ja mulla on mielessäni semmoisia tavoitteita kuin digitalisaatiossa maailman kärkeen, julkisten palvelujen puolella tuottavuushyppäys. Myöskin yksityisellä puolella tarvitaan tuottavuushyppäystä. Ja sitten varmaankin myös tämä yksityisen ja julkisen yhteistyön ratkaiseva laadullinen parantaminen. Tässä esimerkiksi on niitä asioita, joita Suomen pitäisi nopeasti tehdä. Hallitusohjelmat ovat tulleet yhä pidemmiksi, yhä yksityiskohtaisemmiksi ja ne ohjaavat hallintoa hyvin, hyvin tarkasti ja eivätkä pysty joustamaan olosuhteiden vaatimalla tavalla. Ja juuri tästäkin syystä pitäisi hallitusohjelman luonne muuttaa niin, että se sisältää vain näitä strategisia kysymyksiä. Ja sitten se käytännön hallinnon johtaminen pitäisi rakentaa niin, että se vastaa niitä kulloisiakin olosuhteita, jotka ovat hyvinkin nopeasti muuttua. Ja tämä rakenne mahdollistaa sen. Miten kiireellisiä nämä muutokset mielestäni olisi? No ne pitäisi tehdä heti, koska ne pitäisi tehdä samalla kun uusi hallitus aloittaa ohjelmansa kirjoittamisen. Sen pitäisi päättää oma toimintatapansa. Ja nyt tätä toimintatapaa ei ole oikeastaan pitkin aikoihin, en tiedä milloin viimeksi oikeastaan kunnolla analysoitu ja mietitty etukäteen. Nyt on sauma tehdä se ja myös pakottava tarve tehdä se ja uskon, että on myös valmiutta tehdä aika isoja muutoksia.